saanut sitä auki, niin kuin mä ajattelin, että pitää saada. Nyt mä uskallan jo kuvata. Okki hedellä ja sitten toisinpäin. Ei joo! Me tehdään niin, että eikä lapset, eikä aikuiset. Siinä. Joo, sinne
Pidetään kiinni. Kuinka korkealla? Meidän pitää tota... Jos ei... Kuka? Juho. Mä en uskella! Ne, jotka oli just tässä. No niin, ne meni melkein heti alas. Ne on tullut tänne. Ei tulkaa, mä löin hipo. Tai jostain mukava paikka. Tuosta! Mitä haluat nää?
Onkohan satamakirja vielä paikalla? En tiedä, teitä ei varmaan virallisesti ole avattu. Ei kun on. Liivit! Hei, mitä sulla on unohtuneita? Osaatko tulla itse? Ennen mä en osannut noita. Näet se jossain asfaltti. Vilkuta vaan, kunnes sen näkee sit. Se lähtee sen tai kuulun tuolla tai... Ei kuulu. Thank you.
kukusta vaan, niin se... Mikä väri? Yeah.
Sanoo pappale. Tästä tulee slow motion, no niin. Tää ei oo mitään hätä, mut mulla on sekä GoPro että... Mitä se? Siinä on se kyl... Tää on tämmönen todellinen bunkkeri. Täällä niillä on varmasti ollu niitä aseita. Joku se... No. Ja. Täällähän voi olla muita ihmisiä. Tai jos näkee joku, niin tunnemman jutun, niin se on varmasti yksi ihminen. Kyllä. Tai sit vaan. Varjo, just näin. Joo, äiti. Äiti, miksi tää on näin tonne päin? Äiti, miksi tää on näin juurkeen tää? Mä nukin. Osata tuonne. Joo. Mä näen yhtä. Joo. Joo, tos on kiinni. Joo. Mä haluan aina ensin. Kun mennään yhdessä, niin... Täältä tulee nyt jo portaat ja se valo. Joo, se on se. Jes. Oliks jännittävä seikkailu? Thank you.
mutta Vectra. Maki, me minä mennä tänne. Sitten aletaan myös. Tarvittais jotain tukkia. Ei varoa. Varo, heppä pojaa. Tää on kunnon semmonen reitti, kun tahti. Hakkapelistä.